Tervehys. Mä olen Paula. Niin se on kesä hurahtanut ohi ja syksy saapunut. Kiireinen syksy. Meillä ruukathan syksyllä aina täyttää pakastimet talvea varten. Se on marjastus ja sienestys ja kalastus ja mettästyshommia. Syksy täynnä. Mutta minä ajattelin kuitenkin nyt pitkästä aikaa tulla tekaisemaan pienen videonpätkän. Minäpä vähän näytän, missä mä olen. Tunturin rinteillä tietenkin. Tuolla siintelee Pallas Yllästunturin kansallispuisto. Sajetta vähän pitelee, tihkusajetta, mutta ei se haittaa mitään. Minä ajattelin, että puhutaanpa taas tällä kertaa vähän näistä luonnon salaperäisistä voimista. Tai eihän ne oikeastaan ole mitään salaperäisiä voimia. Ne on hyvinkin arkisia ilmiöitä, jotka vaikuttavat meidän jokapäiväiseen elämään vahvasti. Minä meinaan puhua semmoisesta asiasta nytten tällä kertaa, kun maasäteilylinjat ja luonnon sähkömagneettiset linjat, mitä maassa on, vaikka kuinka paljon, monenlaisia erilaisia. Niitä ei näe, mutta ne tuntuvat jokaisen ihmisen arjessa ja elämässä. Minä tulin tämmöisen vanhan käppyräisen tunturimännyn alle pitelemään vähän sajetta. Kaunis mänty tässä mulla kaverina. Käkkyräinen ja tuulissa kasvanut, pakkasessa kärvistellyt ja kauniiksi kasvanut. Mitä lie tämäkin mänty nähnyt koko Lapin asutushistorian vissiin. Vai nyt mennään niihin säteilyasioihin. Tämmöistä maasäteilyä ja muuta sähkömagneettista säteilyä, mitä maasta tulvii, sitä on tosi vaikea tutkia ja mittailla. Niin sen takia monet pitävät tätä asiaa aivan huuhaana. Vain ei se kyllä ole mitään huuhaata. Kyllä siitä on jo niin paljon näyttöä vuosien varrella kertynyt. Kaikkein semmoinen yleisin ja tavallisin, semmoinen suurenkin yleisön hyväksymä ilmentymä tästä asiasta on semmoinen suomalaisen ja oikeastaan koko maailman kansanperinteeseen kuuluva osaajien joukko kuin kaivon kattojat, jotka pajuvarvulla etsivät talolle kaikkein parhaimman kaivopaikan ja löytävät vesisuonet maasta. Miten se on mahdollista, että maanalainen vesi, maanalaiset vesivirrat ja kaltion paikat, näkymättömät kaltion paikat, niin löytyvät tämmöisellä pajuvarvulla? Varpujahan on monenlaisia. Niitä on myös metallivarpuja, tehdään, vaikka kuparilangasta taivutetaan, taikka jostakin muustakin metallista. Niitä on varvun muotoisia ja sitten on semmoisia L-kirjaimen muotoisia. Molempiin käsiin otetaan yksi L-kirjaimen muotoinen metallin lanka ja se sitten näyttää sen maasäteilylinjan taikka vesisuonen paikan. Mutta tällä videolla minä opetan vähän sen tämmöisen pajuvarvun käyttöä ja miten siekin voit taivutella tätä varpua aivan oman hyvinvoinnin tueksi. Tähän heti alkuun minä kerron semmoisen, että jos sinua kiinnostaa tämä maasäteilylinjat ja varvun taivutus, niin Suomessa on semmoisia yhdistyksiä, jotka opettavat ja kouluttavat varvun käyttöä ja säteilylinjojen mittaamista, maasäteilyasioita. On semmoinen kuin Suomen maasäteilyn tutkijat ry, löytyy ihan googlettamalla. Ja toinen yhdistys on tämmöinen Esko Jalkasen Luonnonvoimat yhdistys ry, niin sieltä saapi tietoa. Että jos kiinnostaa, niin googleta ja sieltä löytyy koulutusta ja sieltä löytyy kirjoja ja kaikkea mielenkiintoista. Tämä pajuvarpu, tämä kaivonkattojien työkalu, niin se on tämmöinen nuori
oksa, tämmöinen pajuhaara, mistä lähtee samasta kohtaa 2 suurin piirtein yhtä vahvaa oksaa. Suurin piirtein pikkurillin vahvuiset, taikka vahvempi vähäsen, taikka ohkaisempi, miten sinä vain itse tykkäät käyttää, mikä niin kuin sinun käteen on sopiva. Niin, mitä notkeampi, mitä nuorempi, saman kesän kasvustoa, niin sen parempi. Tämmöinen oikein notkea, niin tämä on hyvä. Ja sitten vielä, kun sä löydät sen pajuvarvun sieltä, sulle sopivan pajuvarvun, niin sitten notkistelet vielä sormissa tällä lailla. Pehmittelet sitä näin. Se on semmoinen oikein pehmeä, oikein notkea. Tämmöinen joustava. Tämä on hyvä. Tässä mulla on raijasta otin tämän kesän kasvua. Tämäkin kelpaa. Kelpaa muutkin kuin paju. Mutta mieluummin sitten saaliksi, eli paju, raita. Tämmöiset veen äärellä viihtyvät. Tämäkin on ihan hyvä. Ihan hyvä varpu. Mitä kaikkea tällä sitten voihan niin kuin mitata? No, se maasäteily on se kaikista helpoin löytää tällä. Ja kaivon paikkakin, mutta se, että löytää oikeasti kaivon paikan, niin se vaatii kyllä sitten jo vähän harjaantumista tähän asiaan, opettelua, oikein taitavat vesisuonteen ja kaivon paikkojen etsijät, niin ne on vuosikymmenten opettelun tulos ja ne osaavat sanoa, että kuinka syvällä se vesi on ja onko se hyvä vesi ja kuinka pitkälle se riittää ja kaikkea tämmöisiä, mutta se vaatii kyllä jo kokemusta ja perehtymistä asiaan. Mutta sitten on tämä maasäteilylinja. Se löytyy kaikista helpoiten. Nyt me kerron sulle, mikä on maasäteilylinja. Mitä säteilyä? Mitä se semmoinen säteily? Mitä se säteilee? No sähkömagneettista säteilyä. Vesi on sähkön johde. Tai oikeastaan ei vesi ole, mutta se mitä sillä veessä on, suolat ja muut, niin ne kuljettavat sähköä. Sen takia veessä on sähköinen kenttä. Ja me ihmiset olemme yli 70% vettä. Me olemme nesteitä. Niin meissäkin on sähköä. Meillä kaikilla ihmisillä on sähköinen varaus. Ja sitten kun se meidän sähköinen varaus, sähkömagneettinen kenttä, reagoipii siihen maan sähkömagneettisen kenttään, niin silloin se varppu taipuu. Se ei oikeastaan ole mitään sen kummempaa. Ei se ole mitään taikaa. Se on oikeastaan vain kemiaa ja fysiikkaa. Ja me ihmiset olemme yksilöitä kaikki. Toisiin se vaikuttaa enempi kuin toisiin. Ja toiset oppivat tämän hyvin helposti tai osaavat sen aivan luonnostaan. Ja toisilla se vaatii pientä harjoitusta. Toiset ihmiset on semmoisia herkempiä. Toisilla on semmoiset antennit, näkymättömät antennit, ja jolla ne pystyvät vaistoamaan asioita herkemmin kuin toiset. Pystyy vaistoamaan esimerkiksi, että ukkonen on tulossa, tai että toisten ihmisten tunnetilat aistii, tai erilaiset voimapaikat luonnosta löytyy tällä aistilla. Ne on yleensä tämmöisiä luovia, taiteellisia ihmisiä, joilla on tämmöiset herkät antennit. Semmoinen 15-20% ihmisistä kuuluu tähän herkkien ihmisten kastiin. Minä nyt olen yksi niistä, mutta tämän taion oppii kyllä kaikki. Minä en ole vielä tavannut semmoista ihmistä, kellä tämä varpu ei ole lähtenyt taipumaan. Lähde minun kanssa metsään, niin minä näytän sulle, miten se homma toimii. Nämä maasäteilylinjat on havaittu kulkevan niin kuin etelä-pohjoissuunnassa ja itä-länsisuunnassa. Melko lailla suoraan, koko maapallon ylitte. Ne on semmoisia ohkaisia muutamasta sentistä puolen metrin, yleensä semmoinen 20 senttiä leveitä, sähköisesti varautuneita linjoja tuolla maan alla.
Ja ne tekevät siis maan pinnalle semmoisen niin kuin ruudukon. Ja riippuen vähän paikasta, niin ne on semmoinen 2-4 metrin voipi olla toisistansa aina. Ne tulee semmoinen niin kuin selkeä ruudukko yli koko meidän planeetan. Ja vesisuonet sitten, nehän kulkevat tuolla ristiin rastiin, miten sattuu. Ja mutkittelevat ja kiermuntelevat ja hetteikössä niitä on paljon ja kuivalla kankaalla vähempi. Ja ne pystyvät menemään niin kuin miten vaan, mutta maasäteilylinjasto kulkee aina suoraan pohjoisesta etelään ja idästä länteen ja rakentaa ruutukon. Kaiken tietämyksen ja tuntemuksen mukaan nämä maasäteilylinjat ja vesisuonet ei ole sinun terveydelle hyväksi. Sinun ei ole hyvä nukkua semmoisen voimakkaan maasäteilylinjan päällä. Varsinkin jos siellä sattuu olemaan semmoinen maasäteilylinjojen voimakas risteys ja vielä vesisuoni sinun sängyn alla, niin ei ole kuule sinun terveydelle hyvää. Siitä saattaa aiheutua sulle vakaviakin sairauksia. Ainakin siellä nukut tosi huonosti semmoisessa sängyssä. Sitten on olemassa vielä kolmaskin erilainen linjasto, mikä on löydetty tuolla. Sitä sanothan karrilinjaksi sen löytäjän mukaan. Niin se kulkee taas niin kuin väli-ilman suunnista toiseen. Ja se on vähän niin kuin harvempi, paljonkin harvempi kuin maasäteilylinjasto. Ne karrilinjat on leveämpiä ja niiden sanothan olevan sitten ihmiselle hyväksi. Ainakin ne on hyväksi kasveille ja elukoille ja sitten vanha kansa on osannut aina esimerkiksi maakellarin tehdä aina tämmöiseen voimakkaaseen karrilinjojen risteykseen, niin silloin se ruoka on säilynyt tosi hyvin semmoisessa maakellarissa ja pysynyt korkealaatuisena pitkälle talveen. Sitten mahdollisesti olet ehkä kuullut semmoisen sanan kuin leilinjat. Ja nämä leilinjat on semmoisia hyvin harvakseltaan maapallolla kulkevia, valtavia voimalinjoja, tämmöisiä oikein semmoisia, sanotaanko korkeavärähteisiä voimalinjoja. Ja silloin muinoin ihmiset osasivat tunnistaa kaikki nämä paikat, ja näille leilinjoille on rakennettu kaikki nämä muinaset palvontapaikat, muinaset niin kuin luonnonkirkot. Ja sitten kun uskonnot tuli, kristinusko muun muassa tuli, niin paavina käski tehdä aina kirkon näiden luonnon pakanoiden palvontapaikoille. Ne oli voimapaikkoja. Suomessakin tunnethan tämmöinen kirkkolinja. Maasäteilyn toinen nimi on Hartmannin säteily. Ja se oikeastaan koko tämän maasäteilyn käsitteen, tämän maasäteilyn löysi 1900-luvun taiteessa tai 1920 ja siitä 1960 sillä välillä toimi tämmöinen lääkäri tuolla Saksassa, lääkäri, tutkija, tohtori kuin Ernst Hartmann. Ja hän siellä saksalaisissa sairaaloissa, kun työskenteli, niin huomasi semmoisen jännän jutun, että joissakin sairaalan sängyistä niin potilaat pakkasi kuolemaan. Eikä ne oikein parantuneet ollenkaan siinä tahissa, niin kuin ne muuti ja miten olisi pitänyt. Ja huomasin sen, että se oli niin selkeä se ilmiö siellä, että tietyt sängyt sairaalassa oli semmoisia, missä ihmiset ei vain parantunut ja kuolla kupsahit pois. Niin hän lähti tätä asiaa sitten tutkimaan, että mikä se mahtaa olla tämä juttu, että sairaaloissa tietyt sängyt on semmoisia oikein kuoleman paikkoja. Niin hän löysi sitten sen sängyn kohdalta tämän säteilyn, maasäteilyn, Hartmannin säteilyn. Että se tulee tästä säteilystä tämä, että ihminen ei parane. Huonokuntoinen ihminen ei taho
parantua tämmöisissä sängyissä, missä on sieltä maasta nousee semmoista tietynlaista säteilyä. Suomessakin vaikutti 1900-luvun puolivälin tietämille melkoisenkin kuuluisa ja taitava maasäteilylinjojen tutkija, vesisuonilinjojen tutkija, tämmöinen kansan edustaja kuin Mauno Pohjonen. Hän oli maanviljelysneuvos ja oli hyvin taitava kaivon kattoja itsekin. Ja hän sitten innostui tutkimaan tätä maasäteilylinjojen vaikutusta ihmisten terveyteen ja tutki yli 12 000 suomalaiskotia. Ja antoi neuvoja ihmisille, että miten sen sängyn paikan, mihin sitä pitää siirtää, että saat paremmat unet ja paremman terveyden. Ja tosiaan vaikutti ihmisten hyvinvointiin tällä lailla. Aika lailla voimakkaastikin, koska hän sai valtavasti tuhansia kiitoskirjeitä ihmisiltä sitten, joka kertoi, että mitä heillä oli tapahtunut sen jälkeen, kun pelkästään, että he olivat vaihtaneet sängyn paikan tai jollakin tavalla eliminoineet sitä maasäteilylinjan vaikutusta siellä kotissansa. Niin Mauno Pohjosella oli yli 70 mapillista näitä kiitoskirjeitä ihmisiltä. Että ei tämä nyt mikään aivan semmoinen niin kuin mitätön ilmiö ole. Että kyllä tämä on hyvinkin merkittävä tekijä sinunkin hyvinvoinnin tueksi, kun sinä opit katsomaan, että onko siellä sinun kotona tämmöistä maasäteilylinjaa tai vesisuonen linjaa siellä sinun sängyn alla. Tämä Mauno Pohjosen ja Hartmannin mukaan tämmöisellä maasäteilyllä ja vesisuonilinjojen säteilyllä niin on ihmisen terveyteen semmoisia negatiivisia vaikutuksia, että pitkään kun nukut tämmöisen säteilyn vaikutuspiirissä, niin sulle saattaa tulla niinkin pahoja sairauksia kuin syöpä ja reuma ja kihti ja migreeni ja nukut huonosti ja kaikella lailla voit huonosti. Mutta sitten kun sinä osaat sen itse katsoa tuolla pajuvarvulla, että onko sinun sänky hyvässä paikassa tai onko sinun työpiste hyvässä paikassa, sinä voit sitten muutaman 10 senttiä muuttamalla huonejärjestystä niin nukkua paljon paremmin ja estää niitä tulevaisuuden vakavia sairauksia. Ne, jotka on olleet minun kanssa retkellä mettässä, niin minä olen opettanut tätä varvun käyttöä ja kuinka ollakaan, niin se on aivan luontaista monille. Se taipuu heti, ei mitään niin kuin ongelmaa. Heti löytyvät maasäteilylinjat. Ja toisilla sitten pienen harjoittelun jälkeen. Ja se on tosi mahtavaa, kun ihmisillä loksahtaa suu auki. Vau, se oikeasti toipuu tämä varvu. Ja jos ei se meidän alkaa taipumaan, niin sitten minä otan kädestä kiinni, niin jopa taipuu. Mutta en oikeasti ole vielä kovin monta semmoista ihmistä nähnyt, jolle se varpu ei lähtisi kääntymään. Kaikilla se on alkanut taipumaan pienen harjoittelun jälkeen. Se vaatii semmoisen maadottumisen, sen maayhteyden. Ja kun me menemme metsään, niin me etsimme sen maayhteyden. Me löydämme sen. Se tarkoittaa sitä, että se meidän kehon sähkömagneettinen kenttä balanssoituu sen maan sähkömagneettisen kentän kanssa. Ei siinä ole oikeastaan kysymys mistään muusta. Vähän aukeaa näille luonnon voimille paremmin. Ja se on jokaiselle ihmiselle luontaista, kun löytää semmoisen luonnollisen luontoyhteyden. Siellä löydät samalla myöskin omaa luovuutta ja vaikka mitä, sitä omaa voimaa, sen oman oikean itsesti, kun sä löydät tien metsään. Mutta puhumme tästä joku toinen kerta, niin syvennymme nyt tähän pajuvarvun käyttöön. No niin, minä panin sen puhelimen sinne tikun nokkaan. Toivottavasti se pysyy siellä eikä mätkähä sinne sammalikoon. Me näytän sen varpuoteen. Eli tällä lailla. Otetaan kämmenet ylöspäin. Näin. Tällä lailla. Ja otetaan molemmista haaroista, oksan haaroista kiinni. Mulla on tämä varpu tässä näin. Tämä. Niin tämä on se ote.
tällä lailla kunnolla kiinni. Ei mitään semmoista himpsun hampsun otetta, että juuri ja juuri vähän pidetään, vaan kunnolla kiinni. Oikein nyrkkiin tuonne syvälle sisälle. Ja pidetään kunnolla kiinni ja olkapäät rennoksi. Ja hengität muutaman kerran syvään ja lähet vain rauhallisesti kävelemään. Ja kysyt mielessä, mitä sä oot sitten etsimässä, maasäteilyä taikka vettä. Jos olet etsimässä vesisuonta, niin ajattele sitä vettä. Ja sitten vain kävelet. Niin sitten se varpu taipuu siinä kohtaa, missä se vesisuoni on. Se vain taipuu. Mie nyt katsoin tätä maastomuotoa jo, mie näin, että tässä on vesipaikka. Tuommoinen painallinen, niin mie heti tiesin, että no siellä on varmasti vettä tuossa alla. Ja niin kuin on, mutta näin se varpu sitten näyttää, missä se on se kaikista virtaavin voimakkain vesipaikka tällä. Se on tässä näin. Täällä on kaltio täällä alla. Vesisuoni. Ja siellä voit sitten siellä sinun kotona kysyä maasäteilyä, linjoja. Nekin löytyvät tosi helposti. Eli tämä on se, näin. Tämä on se tapa. Ja kuinka ollakaan tämä toimii. Tämä toimii lähes kaikilla ihmisillä aivan luontaisesti. Menet ja etit tämmöisen pajuvarvun ja lähdet kokeilemaan. Ja sitten kun se rupeaa taipumaan, niin alaa vähän kuulustelemaan, että mitä sieltä tulee. Se voit esimerkiksi kävelet sinun sängyn sivuitte ja kokeilet, taipuuko se, ja sitten kävelet sen sängyn toisesta päästä ja kokeilet, taipuuko siellä. Jos siellä on kova veto siinä sinun sängyn kohdalla, jos näyttää, että siellä olisi niinku semmoinen risteys, maasäteilylinjojen risteys, niin ala katsomaan, että jos sinä pystyt vähän sisustamaan uudestaan sen sinun makkarin ja siirtämään sitä sängyn paikkaa semmoisen paikkaan, missä se varpu ei niin voimakkaasti taivu. Ja tällä saattaa olla sinun unhin aika mahtava vaikutus. Se rupeat nukkumaan paljon paremmin ja mahdollisesti tulet estäneeksi niitä tulevaisuuden vakavia sairauksia itseltä. Vaikutti 1900-luvun puolivälin tietämillä ja siitä eteenpäin niin vahvasti semmoinen herra kuin Esko Jalkanen. Mahdollisesti tuttu nimi sullekin. Tämmöinen luonnontutkija ja metsänhoitaja ja kauppapuutarhuri ja kirjailija ja hyvinkin merkittävä mies. Hei, hän tutki laajasti maasäteilyjä, vesisuonia ja tätä varputaitoa. Ja perusti semmoisen kuin Luonnonvoimat yhdistys ry:n, joka hänen jalanjäljissänsä yhä tänä päivänäkin kouluttaa ja opettaa tätä asiaa. Muun muassa tämmöinen kirja, Varputaito. Tämä on Esko Jalkasen perintöä kunnioittaen kirjoittanut Tiina Lindholm, jossa opetetaan tämän asian perustaitoja. Että jos sinua tämä asia alkaa kiinnostamaan, niin tästäkin voisi vaikka aloittaa. Ja sitten, jos oikein niin haluaa tähän perehtyä, niin Saksassahan on aivan koulutuksia sitä varten. Niin ne siellä kaikenlaisilla laitteilla ja mittareilla ne tutkivat talon paikkoja ja kaivon paikkoja. Ja että millä tavalla pystyy tätä maasäteilyn vaikutusta eliminoimaan. On olemassa kaikenlaisia mittareita ja kaikenlaisia asusteita ja vaikka mitä tämmöisiä vempaimia, millä pystyy tätä asiaa vähän niin kuin hallittemaan ja itseänsä auttamaan. Mutta
ei sinun tarvitse oikeastaan muuta kuin kävellä metsään ja pyytää, että sulle annetaan pajuvarpu. Ja sillä lähteä testaamaan ja vaihtaa sitä sängyn paikkaa, jos siltä tuntuu. Niin se on kaikkein paras apu. No sitten tietenkin on kaikkia pellavaa-lakanoita ja muita, jotka tämmöiset hyvät luonnon materiaalit ja tekstiilit, niin ne niin kuin eliminoivat sitä maasäteilyn vaikutusta ja on olemassa semmoisia vaatteitakin myytävänä. Pellava lakana on ihan hyvä, jos pörssi kestää, niin semmoiset hommata, mutta sitten kun sä menet metsään ja haet sen pajuvarvun ja alat sillä opettelemaan, niin ei se maksa mitään. Tässä kirjan kannessa niin, on tämmöinen kuva, missä muurahaispessää tutkithan tuolla varvulla. Ja yksi tämmöinen vaaheitin salaperäinen asia on muuten muurahaiset. Muurahaiset rakastavat ja tarvittavat sitä maasäteilyä. Ne oikein elävät siitä. Ja sitten kun sinun pitää löytää maasäteilyn linja luonnosta, niin melko lailla varmasti varma paikka, mistä se sen löydät, on muurahaispesä. Muurahaiset tekevät pesän vahvojen maasäteilylinjojen risteyksiin. Ja siinä saattaa olla vielä alla vesisuonikin siellä alla. Niin siinä on hyvinvoiva muurahaispesä. Ja kun oikein tutkithan, niin huomathan, että se muurahaiskuningatar, se munnii justiin siinä kaikista voimakkaimmassa säteilypaikassa, mitä siitä pesästä löytyy. Muurahaiset kulkevat niitä maasäteilylinjoja pitkin. Ja toinen tämmöinen eliölaji, joka tykkää maasäteilystä, niin on vaikka mehiläiset, ampiaiset. Tämä oli hyvä tieto hunaajatarhaajalle. Jos sulla on mehiläispesiä ja teet hunaajaa, niin tutki ja etsi semmoinen paikka, missä on vahva maasäteilylinjojen risteys ja pane se pesä siihen. Silloin ne mehiläiset tuottavat parempaa laatusta ja enempi hunajaa. Ne voivat paljon paremmin semmoisessa paikassa, missä on maasäteilyä. No, linnut esimerkiksi, ne suunnistavat muuttomatkoillansa maan magneettikenttien mukaan. Tämä on yksi niin kuin luonnon tämmöinen perusasia. Nämä sähkömagneettiset kentät ja linjat. Ja edellisellä videolla oli puhetta siitä, että puut, meidän rakkaat kaverit, viestittävät toinen toisillensa sähkömagneettisen signaalein juuriston kautta. Se on se toinen puitten tapa puhua. Tuoksuviestit oli toinen ja toinen oli sähkömagneettiset signaalit juuriston kautta. Eli puut on yhteydessä kaiken maan sähkömagneettiseen kenttään. Ja puut tykkäävät. Havupuut, ei kaikki puut, havupuut tykkäävät sähkömagneettisista linjoista, näistä maasäteilylinjoista ja kuuset varsinkin. Ne useasti kasvavat aivan sillä linjalla. Jos se tämmöisessä vapaasti kasvavassa metsässä näet semmoisen, missä suuret havupuut oikein kukoistavat aivan suorassa rivissä. Ei niitä ole siihen istutettu, ne on kasvaneet siihen. Mutta siinä sen puurivin kohdalla kulkee vahva maasäteilylinja. Sitten kun se opit sen varvun käytön, niin sinä huomaat, että niinpä muuten on. Täällä kulkee vahva maasäteilylinja. Eli havupuut tykkää siitä. Mutta havupuut muuntavat tätä ihmiselle epäterveellistä maasäteilyä semmoisen muotoon ihmiselle, että se on hyväksi. Ne muuntavat sitä energiaksi. Havupuut muuntavat maan sähkömagneettista säteilyä energiaksi. Ihmiselle sopivaksi energiaksi. Sen takia esimerkiksi intiaaneilla on ollut semmoinen tapa, että ne on pitkiä aikoja olleet puun kyljessä ja keränneet siitä itsellensä elämänvoimia. Sekin voi tehdä niin. Mutta kaikki puut ei tykkää maasäteilystä. Lehtipuut ei oikein välitä siitä.
marjapensat ja hedelmäpuut, niin kuin omenapuut, ne oikein karttavat sitä, että jos sinä olet istuttamassa omenapuita vaikka sinne sinun puutarhaan, niin tutki ensin, että siinä ei ole vesisuonta tai maasäteilylinjaa siinä alla, koska ei se puu siinä menesty. Se kuolla kupsahtaa tai kasvaa aivan niin kuin vinhoon eikä tuota terveitä hedelmiä ollenkaan. Marjapensaat ei tykkää, ruusut ei tykkää. Elikkäs puutarha-ihmisenkin on hyvä tunnistaa, että missä ne minun pihan maasäteilylinjat kulkevat. Tai onko mulla täällä isoja vesisuonia ja sen mukaan vähän istutella niitä kasveja. No yksi olentoryhmä, joka tykkää maasäteilystä, niin on sammakot ja vaikka käärmeet, niin ne tarvivat maasäteilyä silloin, kun ne horrostavat talvella tuolla maan alla. Ne etsivät semmoisen paikan maasäteilylinjojen tai vesisuonen säteilylinjan risteyksen ja siihen ne sitten jäävät talveksi horrostamaan ja saavat sieltä semmoista energiaa, mitä ne tarvitsee. Sille, että ne herävät keväällä hyvissä voinneissa. Kun se tuolla mettässä kuljet ja näet vaikka semmoisen koivun, missä on kauheasti noita tuulenpesiä, niin menepä vasiten, sitten kun varpu sulla taipuu, niin menepä vasiten koittamaan, että onko siellä maasäteilylinja siinä kohdalla, niin minä voin sanoa sulle, että on, siellä on. Kaikenlaiset sienet ja levät ja tämmöiset viihtyvät paikassa, missä on vesisuoni alla tai maasäteilylinja. Tuulenpesä hän on oikeasti semmoinen alkeellinen kotelosieni, joka menee sen koivun kasvupisteessä ja tekee sinne semmoisen mutaation. Siitä tulee tuulenpesä. Ja sitten jos on vaikka joku paikka kiviseinässä, siellä katsot niin kuin, vaikka kaupungissa kuljet ja näet jonkun panet merkille, että tuossa on tuommoinen kohta tuossa kiviseinässä, että siinä aina kasvaa tuommoinen levä, niin siellä on alla vesisuoni. Taikka voimakas maasäteilylinja, niin se levä viihtyy siellä. Mutta jos sulla alkaa oikein kiinnostamaan tämä tämmöinen varvun taivutus ja tuntuu, että ei sitä ei oikein opi, niin, ja sä olet käymässä täällä Länsi-Lapissa, niin tule minun retkelle. Siellä löydät netistä semmoiset sivut, kun Lapin luonto lähetti, ja siinä on semmoinen laatikko siellä sivussa, missä lukee, että retket, niin paina sieltä, niin sieltä löytyy semmoinen kuin taikavarpuretki. Niin lähde minun kanssa metsään tätä asiaa opettelemaan, jos tämä alkaa sinua kiinnostaa. Siellä on muitakin minun retkien näköisellä. Siellä on luontoyhteysretkiä ja puuretkiä ja kaiken näköistä. Sitten kun sinä päätät, että hei, minä haluan kokeilla tuota hommaa, minä haluan koittamaan, että taipuuko se varpu mulla. Ja sinä lähdet hakemaan tämmöistä pajuvarpua. Niin menet metsään, niin pyydä ensin lupa, että saaksi ottaa se varpu. Pyydä kauniisti lupaa, että minä tarttisin varpua, että voisinko minä niin kuin nähdä ja löytää semmoisen varvun ja saada sitten ottaa sen. Sinä tiedät kyllä, kun sinä saat sen myöntävän vastauksen. Niin. Sitten sulle näytetään se varpu, minkä sinä saat ottaa. Ja sitten puukolla veistät sen sieltä nätisti irti ja kiität. Aina muistat kiittää kaikesta, mitä sinä mettästä saat. Mettä on tuhansien erilaisten olentojen koti. Pienten ja suurten ja näkyvien ja vähemmän näkyvien. Se on heidän turvapaikka ja heidän koti. Metsään sinä menet vierailulle toisten kotiin. Ja jos sinä sieltä jotakin tarvitset, niin pyydä lupaa. Ja sitten aina kiitä, kun sinä sieltä jotakin saat. Sillä lailla sulle annethan ja sinut muistetaan.
sulle mieluusti annetaan, kun sä muistat tämän perusasia. Sitten kun sä olet käyttänyt sitä varpua ja se kuivuu, se tekee sen joka tapauksessa jossakin vaiheessa. Ja sitten sillä ei oikein, se katkeilee ja murtuu eikä sillä enää, se ei oikein toimi enää, niin vie se takaisin metsään. Ota se matkaan ja vie se sinne mäthäälle ja sano kiitos paljon tästä hyvästä työkalusta ja että josko minä nyt saisin sitten uuden ottaa. Niin sitten sulle taas annethan uusi työkalu. Tällä lailla se toimii. Nyt minä kiitän sinua, kun katsoit tämän videon. Jos sinä tykkäsit, niin paina mulle peukkua ja tilaa tämä kanava, ei maksa mitään. Ja minä toivotan sulle oikein kaunista ja oikein hyvää syksyä sinne, missä sinä kuljekin. Kippis ja kulhaus. Nähdäänpä seuraavalla videolla.